Hello, mä oon Pakpa ja jäljellä jatkuista I Pikaa Mä Doki Doo. Jotkut sano kommenteissa paljon asioita ja mä oon odin äsken jutun, että hetki pieni. Niin, jotkut sanoi kommenteissa, monia asioita, mun ei pitänyt syödä äsken, mun piti klikkaa tää pettiä. Jotkut sanoi, että kun tää koira menee syömään, koita klikkaa tää pettiä. Äsken mä rupesin syömään ja tosiaan se on 66-28 ja not so bad, ja sitä on study key. Jotkut on sanonut myös sitä koodia, mä kirjoitin se koodi ylös, missä se lappu on. Ai tossa, okei. Täällä on mun lappuni, mutta joo, jos se ruoka tulis, hetkonen, mä teen näin. No niin, ruokaa, mä klikkailen tätä. Nothing happen, mut mennään tekemään se koodi. Joo, mä tiedän, mä etän tulla sun luokse, eli 4, 7, 6, 3. Oi, se aukes! Thank you! Eli tänne näin me mennään. Hello dude, mitäs? Ahaa, ei tää kuunteli kaikki keskustelut ton Tomin ja mun välillä. Se antaa mulle warehousein avaimen, jos mä tuon sille mitä se haluaa. Minun rakas babyni, please, tuo mun vauva tänne. Mä en oo ikinä nähnyt pentua tässä talossa. Täällä on gasoli... Mitä? Nyt mua vähän epäilyttää. Okei, se on tyhjä. Mikä baby muuta? Voiks... My lovely puppy. Puppy. Onks se puppy? Okei, start the medicine fast. Kuka täällä on puppy? Niin, puppy. Onks se sinä? Eli se pelaili kenties siellä puppylla niinku se olisi joku lelu. Ja aiheutti itsensä pahat ongelmat. Sitten... Se hautasi sen kukkaruukkuun. Minkä sä oot haudannut tänne? Okei, kaivetaan sinne. Kuka siellä on? Oi ei. Toi kukkakin kuoli. Hyi. Se on kuollut. Hyi, se tappoi sen pennun. Sit se joutui tonne häkkiin. Nyt se haluaa sen... Se ei voi olla. Mitä sä pitelet? Nyt se antoi sen kuolleen papin sille. My poor baby! Mommy, sorry! No miks sä... Onkohan tää oikein faktaa? Kenelle sä tän anteeksi? Okei, mä sain avaimen. Kenelle sä tän anteeksi? Piste. My baby! Kuka tappoi sen? Kuka tappoi tuon papiin? Onks tää se paikka, minun pitää mennä? Ei. Nyt mä tiedän, mitä mun pitää tehdä. Mun pitää mennä sen koiran ohi, kun se menee syömään. Hei! The door is locked. Ei kun jaa, se ei ole tämä. Mä oon myös väärää paikkaa, mun on niin kokonaan. Täällä on se huone. Täällä on se medicine. Täällä näin. Tadaa. Ai mä voin syödä nää täältä silleen. Mä itaan täällä. Ruokapusseilla niin kuin meidän edesmennyt koira. Me löydettiin se ruokapussilta. Se ehti syödä kokonaisen pussin puoliltaan. Ja se oli aivan semmoinen niin kuin pinkeä pallo sen jälkeen. Niin kuin aivan niin kuin, että se piti katsoa, ettei se juo se illan aikana, ettei se pahimmillaan räjähdä. Joo, se räjähdät. Sä söit tosi paljon. Siinä on se lääke. 72. No joo. Niin, sulle piti tuoda tää. Sä oot ainut, johon mä voin luottaa. Mä en nyt oikein tiedä. Mä en luota täällä kehenkään. Ja tää on viimeinen palvelus, minkä se haluaa. Eikö sä voikin tehdä sen yhtä niinku söpölle koiralle niinku mii? No sä et mun mielestä ole söpökoira, mutta ihan mitä vaan. Se tarvitsee öljyä? Ahaa, onko se joku tuhopolttaja entistä elämästä? Lulala! Lulala. Okei, mulla on tyhjä öljy-container. Olisiko sulla? Siis really? Mun pitää taas syödä lisää. Oh my god, mä just söin. Sain levun 72 ja mun pitää silti syödä
Että mä ymmärrän, mitä tuo sanoo. Niinku, really? Why? Mä luulen, että toi määrä niinku riittäis, mutta ei nähtävästi riitä, hei. Olisikohan tää nyt tarpeeksi? Noin. Seems like you... Okei, eli mä oon niinku lähentynyt Tomiin. Tomi on mun tyttö. Ahaa, eli Tomi on ton tyttö, mun pitä, ei pitäisi niinku säätää sen kanssa. Tomi. Mä ajattelin, että Tomi on poika, mutta no, okei, hän on tyttö. Ahaa, se aikoo vissiin kosia sitä. Mun pitää haukkua vielä lisää, koska mä en saa selvää joka sanasta. Eli jos mä ymmärsin oikein, se aikoo kosia sitä. Sepe. Ja sitten tarvitsee lahjan, jonka se antaa sille. 1000 ötökkää niinku, on niinku lahja, mikä niinku... 1000. Mun pitää kerätä se. No niin. Ja sä oot vaan koira ja sä aiot kosia. Okei, mä alan sitten piereskelemään, haisemaan. Mulla on 40 ja mä tarvitsen 1000. Nyt mä voin oikeesti sanoa, että hei, nähdään ylihuomenna tytöt ja pojat niinku sille. Mut joo, tässä kun mä kerään ötököitä, niin kertokaa vähän fiiliksiä niinku siitä, että koulu on alkamassa. Kuinka monella alko se jo tänään? Koska jotkut kommentissa oli silleen, että tänään alkaisi koulu ja joillakin ei ala vielä tänään, niin kertokaa, kun teillä alkaa koulu ja mitkä on teidän fiilingit, että onko se niinku... Kuinka monen mielestä se on kivaa, kuinka monen mielestä se ei ole kivaa ja tälleen, koska joidenkin mielestä se on kivaa, mitä mä oon kommentteja lukenut. Pian on tonni kasassa ja sitten tuo on varmaan happy, tuo valkoinen koira, koska hän on liian saamaton eikä osaa kerätä itse omia ötököitä, niin kuin silleen... Ja tadaa, tonni on... Mun piti mennä puhumaan sille, mutta sen sijaan on joku laittanut ruokakupin suoraan mun naamaan. No niin siinä. Oh yes, hyvää työtä. Ahaa, mitäs mä saan? Mä sain oil pumpin. Ahaa. No mä ymmärrän, että sua hermostuttaa, mut mee nyt kosimaan sitä. Mistä mä saan lulala? Mistä mä saan nyt sitten öljyä? Onko sulla jotain asiaa? Hyi. Se purista kaulaa ja sitten shakeasti se. Iu, selkeä kun se oli kuollut, se hymyili ja mumisi jotain. Minä aion syödä kaiken koiran ruoan. Kaikki on minun. Okei, sitä veikkaa, että joku muukin tulee vielä kuolemaan ja sitä on sille, että joku muukin tulee kuolemaan. Niin mikä mulla oli täällä öljyä? Mistä mä saan öljyä? Missä täällä on öljyä? Jossain täällä on öljyä. Autaksä mua öljyn kanssa? Ahaa, it's Tommy who made my shield like tears. Sillä ei hänen karvaansa. Ja se on ollut varmaan todella tuskaista. Mäkään haluan tietää. Ja se pitää päästä pois äkkiä. Ja päästä Tomin luo. Ahaa, nyt tulee sit pitää klikkaa Tomia. Eli mun pitää mennä etsimään se avain. Ei, toi pitää pelastaa tuolta. Noni, ei mun pitää haukkua. Mene syömään, stupido. Noni, mä sain jail key. Kiitos, Tommy. Siinä stupido. Ilkeä nainen. Noni. Woof the key. Woof, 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 woof. Voi ei. Mä en voi niinku oikeesti antaa sitä avainta ennen kuin mä oon syönyt levun itelleni. Really game. Me päästiin jännään kohtaan, nyt mun pitää ruveta syömään kuin joku pieni porsas yhtäkkiä. Niin sille, että hetki pieni juoni, mä tulen pian, mutta ennen sitä mä syön. Niinku se, Voinko mä nyt mennä puhun sille jo, koska mä en jaksais tuota painaa. Joo, mulla on avain. Sulla on hyvä suunnitelma. Voi ei, täällä on vieläkin woofia. Really? Vuh vuh, minä tarvitsen vuh vuh vuffia. Vielä vähän niin vuh vuh, minä opin vuffikielen. Mä oon pian 100 level tässä puhumisessa niinku silleen Eli, me yritetään saada Tomi tänne vankilaan. Tää ei pysty tekemään sitä yksin, tarvitsee mun apua ja... Ja. Mitäs me voitais tehdä? Miten me saadaan Tomi vankilaan? Mitä sä haluat? Lulala. Sä haluaa lulala. Hän ei puhu enää suomea. Mulla ei mitään ajoa, mitä voisin tehdä Tomille. This is so hard. Okei, mä unohdin lukea. Lopeta hyppiminen jo. Ton vartalo ei tottele sitä, mutta... sä kuolet oikeesti pian siihen, että sä hypit. Okei. Okay. Just die. Mä autan sua. Pysäytetään hänet. Noin.
Sinä pelastit minun henkeni. No, no problemo. Joo, ehkä mä keksin meille keinon tulla ihmiseksi. Unohdat tommonen hyppiminen, mutta niin. Kiitos, man. Sä pelastit mun elämän. Joo, ei mitään. Mut mun pitäis nyt keksiä, miten mä... Siis mulla on se avain. Miksi mä en saanut avattua sitä ovea? Do you want to catch Tommy with me now? Let's go! Let's do this! Ei, tää on automaattiohjausta, mä en voi tehdä mitään. No niin, Tommy, you gonna die! Hehe. Sinä murhaaja! Minkä takia sä tapoit mun babyin? Mä en ikinä anna sulle anteeksi sitä. Sä et pääse meidän kahden ohjaa, ole hiljaa ja seuraa meitä. Tuukse? James, help me! Oh no! Tommy! Oh no, no, no! James? Miten kehtäisitte kohdata Tomia näin? Sieltä tuli tappelu. Kuka kuoli? Kuka jäi henkiin? Really? Really? Mä en voi uskoa tätä. Te typerykset. Mitä mä olisinkaan tehnyt ilman Jamesia? Voi juku. Thanks, James. No problemos. Haluaisit lähteä ulos mun kanssa? Pitäisikö mun hehehehehe? Jees, okei. Mikä? Mä sain jonkinlaisen lopetuksen. Tää on ending 2. Imprisonment cleared. Okei. Okay. Mä sain lopetuksen 2 sen takia, että mä en tiennyt, mistä mä saan öljyä. Alright, täällä on vielä semmoset 4 lopetusta jäljellä. Mitä? Mun pieruability tuli paremmaksi. Miten se liittyy tähän lopetukseen? No anyways, kertokaa kommentissa, jos haluatte tämän lisää, koska mä voin tehdä tämän lisää niin kuin näitä muitakin lopetuksia, koska mua nyt kiinnostaa se, mistä mä saan sitä öljyä. Ja se yksi huone, mä en päässyt sinne ollenkaan, niin kuin what? Mutta anyways, muistakaa painaa Matti, josta tuskan olla, muistakaa painaa tilasnappulaa, klikata nimerkkiin, se on 1700 plus videota, ja tältä erää se olisi moikkaa!